Olipas hyvä ilta, eiks ollu? Kuka sä oot? Mä oon se, kenenkään sä nukuit viime vuonna. Me tekee nytten aamiaista. Tää on sääntö, että jos on nukkunut ja ei oo käyttänyt kortsua, niin pitää tehdä sänky, ei kun vittu ruokaa. Jo, vittu, petaa petinkin, saatana! Ei meillä oo sänky. Mä lähen sitten. Heippa! Hyvää! Mä olen kaikki takas!